Himokselle päin menossa. Tuo junakin menee vielä. Eli tämän päivän systeemit on se, että mennään Himokselle, lasketaan päivä siellä. Lähdetään joskus 6 aikaa kotiin. 5 se menee kiinni siinä. Joo. Täällä mennään Himokseen ensimmäinen lasku. Jarepa Sonnermaa alaspäin. Sami menee tuolla ja Mika menee tossa ja Esa tulee tästä. Eli on kuin morsian, toki ihan helvetin kylmä. Hyvin menee Jane. Jaren ensimmäinen älä tiputa niitä mun hanskoa, älä mulle vaan. Ota sä itse vastuun, niin mä en oo vastuussa. Onpa Sitten täältä pitäis vetää tää kaide tohon. Tuohon saakka laittaa. Ei kannata pitää käsiä välttämättä kiinni ja alkaa jäätyy sormi. Nyt on Jane. Ollaanko korkealla? Onko vähän jännä? Voit sä pitää siitä kiinni? Voi sitä pitää kiinni. Tää on vähän jännä kun tää heiluu tälläin. Persettä se vaan jäätyy. Tää on vähän semmonen. Tää on niinku se huono. Nyt kun rupeaa lämpiää niin... On sulla siellä, nostat siihen puaville jalat, niin ei tarvii roikottaa suksia. Siinä on sun vasemmalla puolella on se puavi, niin nosta siihen päälle ne kummankin sukset, niin voit leputtaa jalkaa. Tosta kato pystyy. Pistääks toinen siihen viereen? No. Siihen, noin. Oliko liian lyhkäiset jalat? Niin se voi olla, että Jarella on vähän lyhkäiset jalat tohon. Kyllä, täällä me kuule killitä. Ota äskelle näyttää videoa sitten, että Jare ensimmäinen tuolihissi. Jännittääkö? Jännittää. Kyllä varmasti. Onhan tää pelottava. Ekaa kertaa jos on. Ei oo kyllä paljon väkeä ainakaan täällä päässä. On niin utusta jotakin tuolla. Sitten nostetaan. Älkää saakeli rikkoko mun kamera. Nyt varotaan, ettei tää kuoria tänne. Hyvin meni. Kare lähti jo. Sinne vaan. Oikeeta reunaa ja sit sinne siirtymällä. Siellä se Jare paina. Ihan vimootteen päälle. Bye bye! Hienot näkymät Jare on. Aika hienot näkymät on. Ollaan aika korkealla. Mika tulee tuolla, Sami ja Jare tuo. Sinne Mikan perässä. Ota kunnon vauhti sinne sitten. Ei vielä tarvii ottaa vauhtia, mutta sitten vähän lähempää. Siitä lasket suoraan vaan. Anna mennä vaan. Sukset suoraan, älä auraile, kun lasket sinne vaan. Sitten vähän oikealle katot, ettei tuu ketään päälle. Tänne vaan. Häh? Yllätti. Oho.
Vedikö Flick Flack sarjan siellä? Vedikö Flick Flack sarjan siellä? No, menikö lunta sinne vai sattuko ranteeseen? Lunta meni. Oho. Tää on se hirveä. Yritätkö sä tässä pakastin siellä? Se rupes temppuileen näyttää. Niin tuolta tulee kato toi siirtymä siitä tänne näin tosta. Niin on, niin ei tarvit Niin, ei tarvitse tota helkutin jyrkkää. On täällä aika komeet on maisemat. Mä nappaan tosta yhden pikturin. Mä otan pikku fotoshootin tosta. Mä otan kuva. Siin vaan. Mitä sä giggailet? Tosta vaan tonne. Täällä me ollaan jo Mikankaa kikkailemassa. Mulla ei vaan oikein luista tää. Vähän on tahmeeta meno. Tässä varsinaisesti kauheasti mettää on, mutta jotain reitti. Oho, tässä onkin vaikea kohta. Katsotaan, pääsekö sä siitä pystyssä vai lähteekö kirjoittamaan? Sit sukset vaan suoraan siitä ja laske pois. Pyllähdys. Ei lasketa pyllähdyksessä, kun ei pylly koske maata. Ylös vaan, hyvä, hyvä. On kyllä komia kelit täällä meillä. Kato nyt noita maisemia, näkee kuule pitkälle, monen kilometrin päähän. Haluanko mennä Jare tohon himoskohtaan istuun, niin mä otan susta kuva. Komia on. Oho! Täällä on vähän erilaisia rinteitä kuin Ellivuoressa. Pari vähän, se on jyrkempää ja ehkä vähän pidempiä. Se tauolla vielä käy. No niin, me käytiin kahvilla jota kaakaolla. Syökää, sitten mä pistän teille sitten. Tonne ylös! En todella pääse, tulee vaan kuule munkkelismakkeli. Tonne voi lähteä, tosta varmaan vois päästäkin. Enkä tonne voi mennä. Tuollakin me ollaan joskus Mikankaan laskettu, mutta nyt se on vähän sellaista, että voi mennä pohjat huonosti. Oi! Tuolla on muuten kans jotkut kahvilat, jotkut baarihommat. Tää on Jussi Jyrkkä. Tää on Jussi Jyrkkä. Niin on, tää on laskettu jo kertaalla. Tossa itse asiassa kun mentiin, tässä Jyrkässä kohdassa vissiin pysähti ihan vidun pitkästä aikaa. Joo, kyllä. Sitten se rupee vähän puuduttaa, kun sä vähän niinku roikut sillä. Tää vittu. Pysähti tohon Jyrkkään. Joo. Oota oikee puoli, Jare. Tämä puoli. Tai ei oo väliä. Jompi kumpi. Voidaan mennä itse asiassa tää puoli, kun toi me ollaan laskettu jo. Helpo peikkorinte. Voispa kaappaa sut.
Tosta noin. Offroadi. Tosta pois. Tui jumalauta. Kampsa tulee tuolta. Sitten kun noin vasemmalta on lähtenyt noin pojat, niin sä voit mennä tosta kanssa, missä toi poika laskee. Siinä ei hyppää, siinä on vaan semmonen kumpu. Katuun perässä. Kiemurtele mieluummin kuin auraa. Hui, sit lasket tonne kummun päälle. Ei sinne. No vaikka sinnekin, ala mennä vaan. Hyvä. Sitten tossa on toi boksi, niin meet oikealla olevan boksin päälle. Se on mihin toi poika menee nyt lumilaudulla. Sen päälle voi. Sitten menet siitä reunasta alas, tai siitä eestä vaan alas. Ja siitä vaan alas, hyvä. Suljettu stoppade här. No jumalauta, siinä on paha. Aha, mukkeli. MC Mukkelis. Makke, toi olisi hieno lähteä vetää ton. Tää oli nyt MC Mukkeli. Kai. Jos mä oikein tulkitsin. Maisemat on kyllä kohilla. Tästä on joskus tullut otettu valokuvakin tonne alle. Eihän tää oo paha. Väliin. Jaha. Täytyy eteen. Vauhti loppu kesken. Mikä menee pidemmän? Pieni tuki jäljellä, kun oltiin paskoon. Okei. No niin, nyt mä laitan tästä sen Red Bull Please Contact Me. Mika tuli tuolta hirveän hyvin. Ihan komeet maisemat on. Mä haluun taas ton. En mä pääse enää sinne. Pääseekö tästä yli? Voi päästä. Melkein turvalle. Nyt tulee kiveä ja kaikkea kantoa jo niin paljon. Selvittiin. Woo!